ei sitä hirveästi tule tuota ohiruiskutusta loppujen lopuksi. Tämä 3 kuutin järjestelmä on parempi sille, että tarttuu heti kiinni, niin se jopa 2 kuutilla tehty, niin ihan huomattavasti menee. Se pitää olla eri päin tää tuutinkokonaa. Joo. Ei kestää ruiskutuskaan ihan hirveästi tuolla alussa, sillä on pieniä määriä saa tähän.